meillä kotona vanhemmat isä teki tietysti tämmöisiä, ei puukkoja tehnyt, mutta teki rekiä ja veneitä ja äiti sitten karvakenkiä ja pukuja ja lakkeja ja tein jo nuorenakin monenlaisia puujuttuja, mutta sitten se jäi pitkäksi aikaa ja äiti Ilmarin kurssilla olin sitten ja siellä sitten innostuin ja että tämähän se vasta mukavaa on. Ehkä minä sitten täällä viihyn ja sitten kun jäin eläkkeelle, niin minä sanoin vaimolle, että kun tulet töistä, jos minä olen vielä pajalla, niin käske pois. Ja sen jälkeen minä otan alahelan tai sarven, josta teen alahelan. Ja tähän teen tämän hatun tänne päälle, koska täällä on sasua niin paljon. Että sitten mä näen, että mulla on täällä tämmöisiä tosi pieniä viiloja, millä mä viilailen, että se tulee sopiva, että ei ole kauhea. Sitten tulee sisna tuohon päälle ja seuraavaksi tulee sarvipala. Mulla on tässä porausta vaille, että tässä ei ole vielä reikää ja sitten laitetaan tuohon. Siinä se on. Sitten mä mittaan tuon leveyden, että paljonko se on tämä. Nyt mulla on tämä lisäkoivupala, niin tänne sitten nämä mitat. Sanotaan, että 10,5–11,5, niin sillä välillä. Näin se aina sovitetaan, että se vihdoin menee tuohon. Että tämmöistä tässä on näpertelyä, mitä minä teen. Tämä sisna pannaan lämpimään vetteen. Annetaan olla puoli tuntia siellä lämpimässä veessä. Sitten leikataan lopulliseen muotoon ja täältä ompelen ja kiristän ja katon aina, että ei se lähde. Tämäkin lähtee helposti menemään jonnekin vinnoon, jos sitä ei laita veä suoraan. Ja sitten vuorokauden suurin piirtein anna kuivata. Sitten veän ja jos sitä ei olisi tätä tikkua siellä, niin et saisi tätä puukkua sieltä pois. Nyt katsos, tämähän on, mehän sahaan tämän lammensahan lahalla. Ja laitan puukon terään. Me mittaan ensiksi tämän oikein, että se on oikean mittainen. Sitten mä piirrän kuvion. Ja tänne tulee tietysti toisinpäin tämä kuvio. Ja sitten kun mulla on piirretty, että miten se menee se terä tässä, niin sitten mä koveran tänne sen, että terä sopii sinne. Sitä sisnaahan ei liimata mitenkään kiinni. Se sisna vaan kuivuu siihen ja kiristyy tuohon sarven ympärille ja se pysyy.